Riku, sä oot sijoittanut yli 10 vuoden ajan alkuvaiheen yrityksiin ja nähnyt sen matkan, miten ideasta tulee aika isokin yritys. Ja tällä hetkellä puhutaan paljon oikeastaan kaikkien yritysten keskuudessa siitä, että hei, pitäisikö olla etänä, pitäisikö olla kokonaan toimistolla vai sitten jotain tältä väliltä. Niin mikä sun näkemys on tällaisiin niin parhaisiin toimintatapoihin yrityksen eri vaiheissa? Kyllä mä oon nähnyt, että parhaat firmat suunnittelee sen tekemisen aika tarkkaan. Että jos ihan alusta lähtee niin, että kaikki on etänä, niin sitten ne toimintatavat pitää miettiä silleen, että se toimii etänä ja sitten se jatkuu siitä, kunnes firma on nyt tosi iso. Et siitä on hyviä esimerkkejä niin kuin GitHub ja Linear, jotka on tehnyt täysin etänä. Mutta suurimmalle osalle kyllä se, että ollaan niinku paikan päällä ihan alusta asti niin, että se kommunikaatio toimii tosi hyvin, on toiminut parhaiten. Sitten tästä välimuodot on yleensä aika vaikeita, varsinkin siinä alkuvaiheessa. Että se olisi tosi hyvä, että kaikki on samassa paikassa. Aika pitkään pystyy pärjäämään siinä yhdessä paikassa, mutta sitten kun lähdetään paljon ulkomaille, niin sitten tulee uusia haasteita siinä, että sitten on niinku eri toimistot pystyssä ja sitten ne toimintatavat pitää miettiä tosi tarkkaan. Eli toisaalta varmaan, no tietysti tietyn pisteen jälkeen, jos on kokonaan etänä, oltu alustasti kokonaan etänä, niin sitten kun tiimi kasvaa, niin se skaalaaminen niin kuin kansainvälisesti esimerkiksi saattaa olla helpompaa. Joo, niin ehkä helpompaa joo, mutta se ei kyllä niin kuin sovi myöskään kaikille. Sitten jos sitä ei suunnittele ollenkaan, että jotkut on vähän missä tahansa ja näin, niin siitä usein huomaa, että siitä tulee sitten niinku ongelmia, että se ei sovi kaikille ja kaikki oikein tiedä, että mitä heiltä odotetaan ja miten kommunikaation pitäisi toimia. Eli voisi sanoa, että tärkeää on valita se niin kuin omalle firmalle, omalle tiimille sopiva malli, suunnitella se tarkkaan ja todennäköisesti pitää siitä aika tiukasti kiinni ja kommunikoida se selvästi. Kyllä, Thanks. just näin. No siinä.